ehkä mä siitä puhukaan. Tää taitaa olla eka kerta. Koko tää 12 vuoden aikana. Sittenkin olisi kuitenkin hyvä, jos pystyisi puhumaan jollekin. Siellä Kotkan sairaalassa me katsoin sitä ikkunaa, että saisinko me sen ikkunan auki, että hypättäisiin siitä. Yksinäisyys on ollut valtava elämässäni viimeiset vuodet. Kun minä sitä niin kuin todellista rakkautta etiin. No joo, mä menin sinne sen takia, että ne saa leluja, ne saa ruokaa. Mä en oo siellä. Se on viimeinen ateria. Mä olin itse 8-vuotiaana olla vittu samassa tilanteessa. Ja sulla on faija kännissä. Ja se jätkä ei uskalla sanoa mulle mitään. Ja se varmasti pelkää. Eli kettari, painat sydäntä. Ja painat niin, eli se ei ole mitään perversia, vaikka painaa sydäntä. Todellinen enkeli se ystävä. Isi, sä et ollutkaan töissä. Ei niin kuin. Mä tiesin siellä hetkellä, niin kuin, että tää oli niin, kuin niin oikea ratkaisu. Ja tuntui, että tuona yönä olisin saanut hiukan valoa elämään.